Mun ajatusten kohde löytyy psalmista 34. Tosi mun täytyy myöntää, että olin aikonut ja siksi mä otin tuon tietokoneenkin mukaan. Mulla on siellä toinen puhe, joka käsittelee Jeesuksen takaisin tuloa, mutta koska se oli tässä myöskin tutkistelussa, niin ajattelin, että se voi olla ehkä liikaa päällekkäin. Mutta psalmi 34 ja siitä muutamia ajatuksia. Tässä on otsikoitu näin, että Davidin psalmi, kun hän oli tekeytynyt mielipuoleksi Abimelekin edessä. Tämä karkotti hänet luotaan ja hän lähti pois. Minä kiitän Herraa joka hetke. Hänen ylistyksensä on aina minun suussani. Minun sieluni kerskaa Herrassa, nöyrät kuulevat sen ja iloitsevat. Julistakaa kanssani Herran suuruutta. Korottakaamme yhdessä hänen nimeään. Minä etsin Herraa ja hän vastasi minulle. Hän vapautti minut kaikista peloistani. Ne, jotka häneen katsovat, säteilevät iloa, eivätkä heidän kasvonsa punastu häpeästä. Psalmistan kokemus oli siinä, että riippumatta siitä, mikä elämän tilanne, riippumatta siitä, onko tämä Daavidin kirjoittama psalmi, niin tämä psalmi sopii jokaisen ihmisen elämän tilanteeseen. Hän oli tilanteessa, jossa hän huusi apua ja Herra vastasi hänelle ja muutti hänen elämän tilanteensa toiseksi. Mikä se elämäntilanne on? Emme tarkkaan tiedä, paitsi jos ajattelemme tietysti Daavidin kohdalla, mutta näin yksilön kohdalla. Se voi olla mikä tahansa, joka koskettaa meitä. Kun psalmien kokoajat kokosivat psalmeja, niin se tapahtui pakkosiirtolaisuuden aikana. Psalmeja oli ja varmaan siellä kirjoitettiin lisää, niin kuin me tiedämme esimerkiksi psalmi 137, joka kuvaa pakkosiirtolaisuuden kokemuksia Babyloniassa, myöskin sen jälkeen. Mutta he lähtivät liikkeelle tietystä perusajatuksesta. Koska heidän ulkoiseen identiteettiinsä, heidän ulkoiseen elämäänsä liittyvät asiat olivat menneet. Ei ollut enää kuningaskuntaa. Kuningas oli pakkosiirtolaisuudessa vangittuna. Ei ollut enää temppeliä, temppeli oli raunioina. Ei ollut enää maata, koska he olivat joutuneet muuttamaan toiseen maahan. Niin kuin täälläkin monet näistä meidän ystävistämme. Ei ole enää sitä omaa maata. He joutuivat miettimään uusiksi oman identiteettinsä, heidän suhteensa Jumalaan muuttuneissa olosuhteissa. Silloin kun elämä rakentuu ulkoiselle ja on helppo rakentaa elämä myöskin ulkoiselle uskonnolliselle identiteetille. Uskonnollinen identiteetti liittyy ehkä siihen, että mä olen aina tiennyt määrätyt asiat ja mä olen aina tehnyt ne määrätyt asiat. Ja olen oppinut toimimaan ja elämään tietyllä tavalla. Mutta entä sitten, kun näitä ei enää olekaan? Entä sitten, kun minulta riisutaan kaikki mun uskonnollisuuteni ulkoiset tuntomerkit? Tämä oli se kysymys, jonka eteen pakkosiirtolaisuuteen joutuneet ja varsinkin psalmin kirjoittajat olivat joutuneet. Mikä on nyt heidän identiteettinsä? Kuka on heidän identiteettinsä lähde? Koska ulkoisia ei enää ollut, vaan heidän täytyi miettiä koko elämä uusiksi. Ja niinpä he aloittivat psalmin tai psalmien kokoamisen ykköspsalmista, jossa kuvataan onnellisuutta osana ihmisen elämää. Tai itse asiassa sillä sanotaan, että onnellinen on tietynlainen ihminen.
Eli siinä määritellään myöskin psalmeissa onnellisuus. Länsimaissa olemme tottuneet ajattelemaan, että onnellisuus on siinä, että mä saan sen, mitä mä haluan tai mitä mä tarvitsen. Tai että mä olen terve, mulla on työtä, asiat ovat kunnossa mun elämässäni. Mutta psalmien kirjoittajat lähtivät onnellisuuden määritelmässä ihan eri asiasta. He lähtivät liikkeelle siitä, että onnellisuus löytyy yksinomaan Jumalan yhteydessä. He määrittelivät siinä, että onnellinen on se, joka tutkii Herran sanaa. Eli haluaa oppia tuntemaan Jumalan, eikä ole niin kuin jumalattomat. Psalmeissa jumalattomat eivät välttämättä tarkoita pahaa ihmistä, huonoa ihmistä, vaan sillä tarkoitetaan ihmistä, joka on riippumaton Jumalasta, joka rakentaa elämänsä oman vahvuutensa, oman viisautensa, oman ymmärryksensä, omien resurssiensa varaan. Eli onnellinen on se, joka uskaltaa rakentaa elämänsä Jumalan varaan. Ja jumalaton on se, riippumatta hänen uskonnollisesta tunnustuksestansa, on se, joka luottaa enemmän omiin kykyihinsä ja omiin mahdollisuuksiinsa. Ja tämä ajatus kulkee läpi koko psalmien. Nyt kun te luette psalmeja seuraavan kerran, niin tästä perspektiivistä on helppo ymmärtää. Eli onnellisuus ei ole riippuvainen ulkoisista olosuhteista, vaan onnellisuus on riippuvainen siitä, että mun elämäni rakentuu Jumalan varaan riippumatta siitä, mitä tapahtuu. Ja että mulla on luottamus siihen, että Jumala on mun kanssani, vaikka ulkoiset olosuhteet näyttäisivät olevan minua vastaan. Niin kuin psalmi 22. Jota on pidetty messiaasina psalmina, vaikea sana jo. Ehkä se on tämä ikä myöskin, joka tekee vaikeaksi ääntä. Joka kuvaa vanhurskasta ja hänen kärsimystäänsä. Ja on ajateltu, että siinä kuvataan Jeesuksen kärsimystä. Mutta sen kirjoittaja koki henkilökohtaisesti jotain elämässä, jotain samaa, mitä Jeesus myöhemmin koki omassa elämässänsä. Ja siksi he käyttivät tätä psalmia, evankeliumien kirjoittajat käyttivät tätä psalmia kuvaamaan Jeesuksen kärsimyksen ainutlaatuisuutta. Ja siinä meille kerrotaan näin, että Jumala ei ottanut pois kärsimystä, ei psalmin kirjoittajan eikä Jeesuksen elämästä, vaan hän oli mukana siinä, mitä elämässä tapahtui. Jeesuksen elämässä ja psalmin kirjoittajan elämässä tapahtui. Eli onnellisuus ei ole siinä, että aina kaikki olisi hyvin. Ei mitään ikävää tapahtuisi. Ihmiset eivät toimisi meitä vastaan. Ja että elämässä oikeudenmukaisuus aina toteutuisi. Ei. Vaan onnellisuus on siinä, että voin luottaa Jumalan läsnäoloon mun elämässäni silloinkin, kun on vaikeaa. Tässä eräs ystävä oli läpikäynyt avioeron. Ja tämän avioeroprosessin aikana hän on monesti miettinyt, että hän jättää seurakunnan, kun Jumala ei vastaa hänen rukouksiinsa eikä hänen pyyntöihinsä. Että hänen mielestään Jumala olisi pitänyt vastata siten, että heidän avioliittonsa eheytyisi. Ja ihanteellista olisi, jos näin olisi, mutta avioliitossakin tarvitaan kaksi osapuolta. Ei Jumala toimi vastoin meidän toiveitamme. Ja hän mietti, että koska Jumala ei vastaa hänelle, niin hän
hän voi luopua seurakunnasta ja seurakunnasta käymisestä. Ja mä sanoin hänelle, hetkinen, mietis nyt vähän sun elämässä. Eikö sä ole jaksanut tähän asti? Eikö sä ole säilyttänyt järkeessä? Eikö sä ole jaksanut tehdä työsi? Hän sanoi, että se on totta. Jumala on ollut sinun mukanasi, sinun kokemuksessasi. Ei hän ole ottanut sitä pois. Mutta hän on antanut sinulle avun ja voiman ja uskalluksen mennä eteenpäin. Ja nytkö sinä kääntäisit sit selkäs hänelle? Me joskus ajattelemme, että Jumalan täytyy vastata meille niin kuin me haluamme hänen vastaavan. Mutta valitettavasti hän ei aina vastaa meille niin kuin me haluamme. Mutta hän vastaa meille siten, että hän tulee meidän kanssamme, meidän kokemukseemme ja antaa meille voiman elää tuon kokemuksemme keskellä. Menin pikkusen sivuteille siitä, mitä mä olin ajatellut, mutta sopii tähän kyllä. Psalmi 34 kuvaa tämän psalmiston toisaalta kiitollisuutta siitä, mitä hänen elämässään on tapahtunut. Se, mitä hänen luottamuksensa Jumalaan oli saanut hänen elämässään aikaa. Kun hän etsi Herraa ja hän vastasi minulle, hän vevautti minut kaikista peloistani. Ja sitten hän määrittelee tarkemmin elämäänsä seuraavassa jakeessa. Ne, jotka häneen katsovat, säteilevät iloa, eivätkä heidän kasvonsa punastu häpeästä. Tässä on kurja, joka huusi, ja Herra kuuli ja pelasti hänet kaikista ahdistuksista. Häpeä on olennainen osa inhimillistä elämää. Se on seurausta siitä, että kun Adam ja Eeva kohtasivat toisensa uudella tavalla, he näkivät olevansa alasti. Eli riittämättömyys, häpeä, on olennainen osa ihmisen elämää. Se kertoo, että emme itsessämme ole riittäviä. Siitä häpeä meitä muistuttaa. Me olemme rajallisia. Me ollaan jopa kuolevaisia. Me emme ole riittäviä itsessämme. Mutta mitä kaikkea ihminen on tehnyt peittääkseen alastomuutensa? Peittääkseen oman riittämättömyytensä? Kieltääkseen oman kuolevaisuutensa? Rakentaakseen oman identiteettinsä. Oli mielenkiintoista lukea eilen viime aikojen tapahtumien selostusta eräässä lehdessä. Ja siinä siteerattiin erästä näkyvällä tavalla esillä ollutta hahmoa, jossa hän totesi, että ihmisen arvo on siinä, mitä hän saa elämässään aikaan. Ja jotka eivät saa mitään aikaan, ovat saastaa. Ja hän viittasi tiettyihin ihmisryhmiin Suomen ulkopuolella. Se on kova maailma, jossa ihmisen on luotava itsensä ja lunastettava itsensä. Raamatun mukaan ja evankeliumin perusajatuksen mukaan meidän ei tarvitse luoda itseämme. Eikä meidän tarvitse myöskään lunastaa itseämme ja elämäämme. Vaan Jumala kutsuessaan meidät lapsiksensa antaa meille anteeksi sen, mitä me olemme, kuin myös sen, mitä me emme ole. Tästä nimenomaan on anteeksi antamisessa kysymys. Sillä synti on vääristänyt meidän elämämme. Häpeästä on voinut tulla ihmisen elämään hallitseva tekijä, tai pelosta. Mä alan pelätä määrättyjä asioita, ja pelko ohjaakin mun elämää. Tai oman häpeän kieltäminen ja peittäminen, tai toisenlaisen ulkoisen mallin esittäminen toisille, voi viedä koko mun elämäni energiaa.
mä en uskalla enkä saa ja voi olla se, joka mä olen. Mutta evankeliumin hyvä ajatus on se, että Jumala hyväksyy meidät juuri tällaisena kuin me olemme. Ei meidän hyvyytemme tähden, vaan Kristuksen hyvyyden ja täydellisyyden tähden. Synnin vaikutus meidän elämässämme näkyy kahdella eri tavalla. Se näkyy siinä, että mä en ole sitä, mitä mun pitäisi olla. Vai kuinka moni meistä on käyttänyt kaiken sen taletin, jonka olemme saaneet lahjaksi tässä elämässä. Onko meistä tullut se, mitä olisi pitänyt tulla? Ja useimmiten on käynyt juuri päinvastoin, meistä on tullut jotain sellaista, mitä meistä ei olisi pitänyt tulla. Eli synti on vääristänyt ihmisen elämän. Tehnyt hänet yhä voimattomammaksi omaan elämään. Ja jäädessään yksin tässä elämässä hän on yrittänyt parhaalla mahdollisella tavalla ratkaista elämänsä kysymyksiä. Hallita omaa elämäänsä. Jos käytetään tällaista modernia kieltä, niin luoda, ei vain luoda itseänsä, vaan hakea vahvuudet itsestänsä. Tähän on moderni psykologinen termi, jota käytetään. Löydä omat vahvuutesi. Miten mä löydän ne, jos ei niitä edes ole? Tässä oli kuitenkin kurja, joka huusi. Minä etsin Herraa ja hän vastasi minulle. Hän vapautti minut kaikista peloistani. Ja ne, jotka häneen katsovat, säteilevät iloa, eivätkä heidän kasvonsa punastu häpeästä. Eli pelon tai häpeän tai minkään muun inhimillisen elämän kokemuksen ei tarvitse ohjata ihmisen elämää. Itsessämme me olemme alastomia, rajallisia, kuolevaisia. Mutta meidän riippuvuutemme Jumalasta ja hänen hyvyydestään ja hänen armostansa antaa meille uuden perspektiivin, toisenlaisen perspektiivin näkökulman elämään. Me voimme olla kiitollisia kaikesta siitä, mitä meillä on ja mitä olemme nyt lahjaksi saaneet. Ja että Jumala ei ole hylännyt meitä. Tämä yhteiskunta, niin kuin mä sanoin ja siteerasin nimettömänä tuon nimettömän paljon esillä olleen kaverin ajatuksia, jossa ihminen on sitä, mitä hän luo itsestänsä, on totaalinen vastakohta Raamatun ajatukselle, jossa me ollaan tarvitsevia, jossa me ollaan heikkoja, jossa me ollaan voimattomia, jossa me ollaan haavoittuvia ja haavoittuneita. Jumalan lapset koostuvat juuri näistä heikoista, voimattomista, haavoittuvista, haavoittuneista. Niin kuin Paavali muistuttaa korinttilaisia, kun hän sanoi, katselkaa omaa kutsumista. Ei ollut kovin monta viisasta, ei kovin monta mahtavaa, ei kovin monta jalosukuista, vaan se, mikä oli heikkoa. Se, mikä oli halveksittua tässä maailmassa, sen Jumala valitsi, ettei kukaan voisi kerskata hänen edessänsä. Ja jos jostain pitää kerskata, niin siitä, että Jumala on hyvä. Eli juuri tällaisena, kun me olemme, saamme olla hänen edessänsä. Heikkona, voimattomana. Kantaen omaa elämän kokemustamme. Tarkoitan sen kantamisella sitä, että ei meidän elämän kokemuksemme minnekään katoa. Ei meidän perhehistoriamme minnekään katoa. Ei se, miten me olemme yrittäneet elämää ratkaista. Miten me olemme yrittäneet sitä hallita. Miten me olemme yrittäneet turvata oman elämän. Ei se minnekään katoa. Se on meidän historiamme ja se seuraa meitä hautaan asti. Mutta me olemme hyväksyttyjä Jumalan lapsia sen tähden, että hän on antanut meille anteeksi
kaiken sen, mitä me ollaan, kuin myös se, mitä me ei olla. Ja hän on vapauttanut ja vapauttaa meidät elämään näistä lähtökohdista käsin. Ja siksi psalmistan ajatus siitä, että onnellisuus ei ole riippuvainen ulkoisista olosuhteista, vaan on täysin riippuvainen siitä, että me turvaudumme Jumalan armoon ja apuun elämässä. Psalmissa 73 Asaf pohti tuota samaa asiaa, kun hän katseli ympärille ja näki ihmisiä, jotka näyttivät menestyvän ja ajelivat mersulla ja asuivat hyvissä taloissa. Ja heillä oli merkkivaatteita ja monia muita asioita. Ja hän tunsi, että kateus alkoi nousta hänen sisälläänsä. Mutta sitten hän muistikin yhtäkkiä, mikä on näiden kohtalo, jotka rakentavat elämänsä itsensä varaan. Ja sitten hän toteaa tuon psalmin lopussa, mutta minun onneni on olla Herraa lähellä. Onnellisuus on siinä, että saan rakentaa elämäni Jumalan varaa. Ja mä uskon näin myöskin, että elämän kokemukset, mitä meillä tuleekin edessä olemaan, niin niiden tehtävänä on muistuttaa meitä tai jopa testata meitä siitä, minkä varaan elämäni oikeastaan rakentuu. Psalmien kokoajat, heiltä oli ulkoiset identiteetin tuntomerkit menneet. Ei ollut minkä varaan rakentaa. Ei ollut mitään sellaista, joka oli ollut ylpeyden aihe aikaisemmin. Ja nyt he löysivät, että heidän kerskauksensa aihe on siinä, että on Jumala, joka on hyvä ja välittää. Ja hän hoitaa asiat meidän edestämme oikeuteen. Saako Herra meitä rohkaista panemaan turvamme häneen? Ja rakentamaan elämämme onnellisuuden yksin hänen varaansa. Hyvä taivaan Isä, me kiitämme sinua, että onnellisuus elämässä ei ole sittenkään ulkoisesti määriteltävissä, vaikka tällaisia määritelmiä jatkuvasti saamme kuulla ja lukea ja nähdä. Onnellisuus on sittenkin riippuvainen siitä, tunnemmeko sinut vai ei. Sinä tiedät, että ihmisen elämän alusta asti meillä on ollut tarve tavalla tai toisella rakentaa elämämme itsemme varaan, oman vahvuutemme, oman hyvyytemme varaan. Mutta tiedät myöskin sen, että elämän myrskyissä, koettelemuksissa, vaikeuksissa, niillä millään ei ole merkitystä, koska ne muistuttavat, mitä me ollaan todellisuudessa. Että me ollaan heikkoja, me ollaan voimattomia, helposti rikki meneviä, haavoittuvia. Ja tarvitsemme apua, joka tulee yksinomaan sinulta. Kiitos, että annat meille anteeksi sen, mitä me olemme. Me olemme jotain sellaista, mitä meidän ei pitäisi olla, mutta myöskin miten meidän elämämme lupaus on jäänyt toteutumatta. Kiitos, että juuri tällaisena, kun tässä hetkessä hyväksyt meidät, Jeesuksen tähden. Hän on ainoa, joka on ollut ainoa oikea ihminen tässä maailmassa. Kiitos siitä, että hän on valmis antamaan elämänsä meidän hyväksemme. Hän on valmis antamaan henkensä meidän hyväksemme. Että meillä olisi rauha tässä maailmassa ja uskallus ja tulevaisuus ja toivo. Me kiitämme Herra sinua hyvyydestäsi, joka on meidän osaksemme tullut. Jeesuksen nimessä. Amen.